käästää semmoinen. Erittäin rohkea, sillä voi olla hyvinkin vampas vahtivietti. No niin, sanotaan Amerikaakin. Wikipediasta, niin. Pälää. Voimakas tahtomus. Sen kyllä voisi olla. Amerikkalaiset suosivat taistelulinjaisia kookkaampia koiria. Japanilainen Akita pohjautuu pienikokoisempaan metsästyslinjaan. Mitäs sillä alkuperäisellä Akitalla vetästi? Se on hirmu pieniäkin ne alkuperäiset. Aina sitten on iso. Hyvä. Niin. Ei se kyllä hätkää oikein missään. Kyllä se vähän väistyy. No se nyt on ihan tervettä. Varsin vähän. Sen verran, ettei nyt ihan No vähän pitää potkia tuolla kuitenkin. Kyllä se jotain tuotti. Kyllä ne kun mielijärkytykset on varsin pieni. No niin, ja se viivoitukset asettaa tuolta jätetään. Tuo temperamenttikin sillä kohtaa. Pitkällä liinalla.